Eilen tuli tieto siitä, että Suomen ja Viron välillä, Suomenlahden pohjassa, kaasuputki sekä tietoliikennekaapeli kumpikin ovat vaurioituneet. Tässä vaiheessa tästä on tietoa melko vähän, mutta se tiedetään, että kaasuputki on varmuudella Suomen talousalueella ja tiedetään myös se, että tämän vaurion aiheuttaja on niin sanottu ulkopuolinen tekijä. Ja täällä vieraana Jarno Limnell, anteeksi, kansanedustaja kokoomuksesta, huomenta. Hyvää huomenta. Ja Atte Harjanne Vihreistä, hyvää huomenta. Huomenta. Mitä tarkalleen tiedetään nyt tästä nimenomaan kaasuputken sabotaasista? Onko tässä tullut uusia tietoja eiliseen nähden? No se, mitä viranomaiset ja meidän poliittinen johto on eilen kertonut, niin ei siihen yön aikana ole tullut uutta tietoa. Kysymys on siis siitä, että kriittiseen infrastruktuuriin, joka kulkee Suomen ja Viron, eli kahden EU-maan ja kahden NATO-maan välillä, on tahallisesti aiheutettu vaurioita. Ja se on tässä hyvin merkittävää eilisissä tiedotustilaisuuksissa, kun tuli esille, että tämä ikään kuin poissuljetaan se mahdollisuus, että tässä olisi joku luonnollinen syy, vaan kyse on suoraan sanoen sabotaasista, tarkoituksellisesta teosta, ja nyt tällä hetkellä sitten viranomaiset ja muun muassa NATO-maat yhdessä tutkivat, että mitä tässä on todella tapahtunut. Mm. Miten vakava tämä tämmöinen suvereniteetin loukkaus? Jos ajatellaan vaikka tapahtuu ilmatilan loukkauksia aina silloin tällöin, miten tämä suhteutuu niihin? Kyllä tämä on huomattavasti vakavampi kuin ilmatilan loukkaus. Ajatellaan ilmatilan loukkaus helposti tämmöinen viesti, että koukataan jossain ikään kuin testataan valmiutta. Siinähän ei sinänsä synny muuta vaurio tai kustannusta kuin se, että jos pitää vaikka tunnistamislento lähettää. Mutta nyt puhutaan toimivasta infrastruktuurista, energiatietoliikenneinfrastruktuurista, joka on vaurioitunut, joka on pois pelistä. Eli kyllä se on silloin oikeasti niin kuin vakava rikos. Mm. Ja sitten ehkä vielä, kun puhutaan infrastruktuurista, niin kyse on siis siitä sellaisista toiminnoista ja palveluista, minkä varassa meidän suomalainen yhteiskunta toimii. Ja nyt kun ajatellaan myöskin infrastruktuuri, joka on laaja käsite, niin kun puhutaan energiasta, kun puhutaan tietoliikenneyhteyksistä, niin ollaan siellä aivan kriittisen infrastruktuurin ytimessä. Toki muistaen se, että ei tällä nyt ole välittömiä vaikutuksia meidän huoltovarmuuteen, mutta kohteena tämä on ihan siellä kärkipäässä. Miten tämä nyt sitten menee? Sanoit Atte Harjanne tässä, että tämä on rikos. No normaalissa menettelyssä menee niitä poliisi tutkia, syyttää, tuomioistuin, sitten lopulta tuomitsee. Miten tässä tapauksessa toimitaan sitten? No teknisesti ottaen varmaan sinänsä ihan samalla tavalla, että käsittääkseni törkeänä tuhotyönä tätä tutkitaan, mutta totta kai puhutaan kansalliseen turvallisuuteen liittyvästä asiasta kahden tosiaan NATO- ja EU-maan välisestä kriittisestä infrastruktuurista, niin totta kai tässä on myös sit silloin se ulottuvuus käy kansainvälisesti mieltä, että no kukahan tämän takana voisi olla. Ja sitten siihen täytyy reagoida ja ottaa se sitten huomioon omassa toiminnassa. Mikä se reaktio nyt sitten? Sanotaan, että saadaan selville varmuudella se taho, joka tämän on tehnyt. Tässä on epäilty Venäjää, mutta siitä ei ole mitään näyttöä kuitenkaan. Jos semmoinen näyttö joskus saadaan ja tiedetään, kuka on tekijä, niin miten sitten pitää reagoida? No se on varmasti, mitä poliittiset päättäjät ja muun muassa puolustusministerit todennäköisesti tuolla Brysselissä tänään kokoontuessaan jo hieman ennakoivasti miettii. Mitä se voisi olla? No se voi olla poliittisia erilaisia vastatoimia, se voi olla taloudellisia, työkalupakki niin sanotusti, että millä tavalla tähän sitten reagoidaan, niin se on hyvin laaja. Mutta se on tässä nyt tärkeä muistaa, että tämä ei ole pelkästään Suomen asia. Me olemme nyt osa puolustusliittoa, jossa se motto kuuluu, että yksi kaikkiin ja kaikki yhden puolesta. Tällainen sabotaasi kriittiseen infrastruktuuriin on hyökkäys, on sabotaasi koko NATOa vastaan. Ja silloin myöskin, kun me mietimme ja Virossa mietitään niitä mahdollisia vastatoimia sitten, kun tekijä selviää, niin niitä mietitään yhdessä koko liittokunnan kanssa. Kyllä, ja tässä tällaisella aina lopulta testataan myös sitä valmiutta ikään kuin havaita ja toimia siinä. Täytyy huolehtia, että se on kunnossa ja pystytään suojaamaan sitten omaa infraa ja toisaalta, että sitä infraa on niin kuin redundantisti, että me ollaan liian herkkiä yhdelle sabotaasille. Ja sitten on tämä nimenomaan, että tässä myös on hirveän tärkeää, että se vastaus on yhtenäinen. Että tehdään tiivistä yhteistyötä liittolaisten kanssa ja ikään kuin osoitetaan, että tällainen ei horjuta tai pelota tai säikäytä. Eli tulisiko se vastaus siis Natolta? No yksi vaihtoehto tietysti on, että NATO jollain tasolla tässä olisi myös toimia. NATOllahan on 4. artikla tai 5. tai se on montakin artiklaa, mutta tavallaan Suomi ja Viro voisivat esimerkiksi, jos näkisivät, että tilanteen vakavuus on sellainen, niin aktivoida sitä kautta NATOssa ihan viralliset keskustelut. On ihan selvää, niin kuin tässä on ollutkin, oltu NATOn yhteydessä ja NATO
on ainakin käsitteeksi tukemassa sit tarvittaessa tässä tutkinnassa, niin se on juuri sitä, että vastataan yhdessä. Siinäkin on toki eri tasoja sitten. Ja oli tekijä kuka tahansa tässä, niin kyllä tällä hetkellä Suomen ulkopuolella, Naton ulkopuolella tarkasti seurataan sitä, että millaisiin toimenpiteisiin tässä nyt ryhdytään. Miten meidän valtiojohto reagoi, miten nopeasti käynnistää tutkinta, minkälaista apua NATO-maa tekee, miten media toimii. Eli kyllä tämä samalla on myöskin tietynlainen testi meille ja ikään kuin halutaan myöskin ehkä vähän seurata sitä, että millä tavalla me toimimme tässä tilanteessa. Kun me olemme nyt NATO-maa ja me olemme tällaisessa tilanteessa niin uuden ajan edessä. Tämä 5. artikla on se kuuluisa artikla, jossa siis kaikki toimii tämän yhden puolesta, mutta mikä tämä 4. artikla on? 4. artikla on se tällainen, eli jos joku jäsenmaa kokee että oma turvallisuus on siinä on tietyt tarkat määritelmät, mutta oma turvallisuus on uhattuna, niin voi ikään kuin käynnistää tällaiset viralliset neuvottelut sitten Natossa. Ja sitten Natossa mietitään, että toimitaanko siihen jotenkin yhdessä. Se on tämmöinen, ei vielä niin kuin 5. artikla laukaisee suoraan sen ajatuksen, että jos on sotilaallinen hyökkäys, niin siihen vastataan yhdessä. Niin 4. artikla on tällainen, minkä kautta voisi käynnistää neuvottelut siitä, että miten toimitaan Natona jonkun vakavan tilanteen edes, joka uhkaa jonkun jäsenmaan turvallisuus. Kevyt versio 5. artiklasta. No, pikkuisen toinen logiikka, mutta yhteistä toimintaa. Jos ajatellaan tätä Nord Stream-kaasuputken tuhoamista, joka siis tapahtui noin vuosi sitten, edelleenkään ei tiedetä varmuudella, kuka sen on aiheuttanut. Tässä on vaikka mitä arvailuita ollut suuntaan ja toiseen. Onko tosiasiallisesti mahdollista tässäkään tapauksessa selvittää, kuka tämän on tehnyt? Tämä niin sanottu attribuutio on tämän hybridi- tai laajallisen vaikuttamisen jatkuva haaste, oli se sitten kyberiä tai tällaista infraa, ja juuri sillä se mahdollinen sabotööri pelaakin, että voi olla vaikea osoittaa, ja silloin ihan tarkalleen, että kuka on jonkun asian takana, mutta sitten niin kuin tietyssä määrin, jos tiedetään, kenellä on kykyä, kenellä on mahdollinen motiivi, ja sitten on niin kuin sanotaan, että riittävästi aihetodisteita, niin kyllä se sitten on peruste jo toimiakin. Niin. Ja tässä on kyllä hyvä myös muistaa se, että valppaana nyt kannattaa olla. Toki niin kuin me suomalaisessa yhteiskunnassa olemmekin, mutta kun puhutaan hybridivaikuttamisesta, niin siinä on kyse siis yhdistelmävaikuttamisesta, jossa käytetään erilaisia keinoja. Ja nyt kun huomio tällä hetkellä kiinnittyy tuohon Suomenlahteen, niin voisi sanoa näin vanhoin sotatieteellisiin termein, että kun yhtäällä tapahtuu, niin kannattaa katsoa myöskin toisaalla. Eli yllätykset tuskin tähän meidän turvallisuusympäristössä loppuvat. Mutta sitten on mun mielestä tosi tärkeää myöskin muistuttaa meille suomalaisille siitä, että meillä on pitkät varautumisen perinteet. Ei tällaiset tilanteet tule yllätyksenä. Kyllä näitä skenaarioita on harjoiteltu, tiedusteltu, etukäteen mietitty. Eli meillä on myöskin varauduttu tämänkaltaisiin uhkiin. Ja nyt valitettavasti näyttää siltä, että näitä varautumisen toimenpiteitä joudutaan nyt ihan käytännössä sitten tekemään. Nyt se ilmeisesti on käynyt kuitenkin selväksi, että varsinaista konkreettista haittaa tästä ei ole. Totta kai se pitää korjata se putki ja siitä syntyy kustannuksia, mutta se ei varsinaisesti haittaa mitään. Mikä voisi olla sellainen teko, joka oikeasti haittaisi Suomea? Kyllähän tuo toki sinänsä haittaa, että jos se kaasu, se on ihan kaupallisessa käytössä ollut putki, jos siellä ei sitten kaasu kulje, tai sitten tässä tietoliikenteessä se joudutaan tekemään jotain vaihtoehtoisia reityksiä, mutta totta kai siitä on myös haittaa. Mutta on hyvä, että meillä itse asiassa sekä energia- että tietoliikenneinfra ei ole jonkun yhden putken tai yhden piuhan päässä, ja se vähentää myös sitä houkutusta iskeä siihen, käyttää sitä ikään kuin kuristusotteena. Mutta totta kai siis, jos se tarkoittaa siis sitä, että silloin meidän ikään kuin lamauttaminen vaatisi todella paljon enemmän, ja uskoisin, että ollaan hyvin varautuneet ja valmistauduttu, ettei sellaista päästä tekemään. Mutta voiko sähköverkkoon kohdistuvat hyökkäykset esimerkiksi, onko ne mahdollisia tässä? No, kyllä ne mahdollisia on. Ja kyllähän esimerkiksi kybervakoilulla pyritään selvittämään sitä, että missä meillä tietyt liitoskohdat on, mitä ohjelmistoja käytetään, ketä niitä käyttää. Mutta kun katsoo ihan julkisistakin tiedoista esimerkiksi, miten meidän sähköyhtiöt ja kriittinen infrastruktuuri on harjoitellut viime vuosina tämänkaltaisiin tilanteisiin, niin kyllä tätä on ennakoitu. Ukraina ehkä tietyllä tavalla esimerkki siitä, että jos on varmaan moni remeksensä lukenut, niin itse asiassa on lopulta aika vaikea jotenkin taianomaisesti lamauttaa, kun infrastruktuuri voi tehdä todella paljon hallaa, voi tehdä tosi ikäviä asioita, osaava tekijä, mutta meillä on myös kykyä
sitten toisaalta niistä nousta ja vastata, ja sitä on harjoiteltukin. Juuri näin. Kiitoksia vierailusta Jarno Limnell ja Atte Harjanne. Kello tulee 7:30. Nyt tulossa Eerikiltä tuoreet uutiset ja sen jälkeen vieraana Antti Kaikkonen. Hänestä on julkaistu kirja.